Morjesta. Meiltä usein kysytään, että hei, minkälaiset varusteet pitää olla, kun lähdetään pilkille? Mäpä kerron. Normisukat, kalsarit, teepaita, välipaita, pitkät kalsarit tai villapöksyt. Sillain, että sä niinku normaalisti pärjäilet ja hei, tässä on hyvät pilkkihousut. Elikkä nää Airflown haalarimallihousut, nää kestää veden, tuulen, tuiskun. Tänne kun laitetaan alle lämmintä, niin sä varmaan pysyt lämpimänä. Sitten, kylmä lähtee aina varpaista, niin Mikadolla on tämmösiä termosaappaita, jotka kestää jopa 55 asteen pakkasen. Elikkä Siperiassa testattu ja ei tuu kylmä varpaisiin, kun nää lyö jalkaa. Mulla on nyt täällä alla vaan tämmönen kevyt tuulta ja lämpöä pitävä takki. Tää on niin sanottu välitakki, termotakki. Mutta tän päälle, kun heittää haalarihousujen kaveriksi tän oikein niinku kunnon vähän pidemmällä helmalla olevan kalastustakin. Tää pitää hei meidät lämpimänä. Mistä se kylmä yleensä tulee? Se tulee täältä selästä. Täällä on alaselkä suojattu haalareissa. Ja sitten tää pitkähelmainen takki. Tällä voidaan kalastella myös veneestä. Mutta tää on pilkillä lämmin, kun tänne alle laitetaan vähän lämpöä ja pehmustetta. Pipo päähän, kun mennään pilkille. Ja hyvä olisi pitää jotakin kauluria taikka tuupihuiviini, niin jos oikein tuiskaa, niin saa sen sitten. Tuiskukeleillä totta kai löytyy molemmista takeista, niin huppu. Hupun sisään pääsee piiloon ja jos siinä on paljon pilkkikavereita niin, ja ne alkaa ärsyttää, niin ei muuta kuin huppu päähän jatkaa hommia. Ja tietenkin hanskat. Jos on lämmin keli, niin hanskoja ei tarvita. Erilaisia lapasia löytyy. Nämä on niin sanotut kynsikäs lapasmallit. Elikkä sieltä saadaan sitten tarvittaessa sormet näkymiin, jos on kaikki. Ja pystytään sitten pilkkimään. Ja sitten kun tulee kylmä, niin heitetään. Ja aina kannattaa varata oikein paksut rukkaset vielä. Jos pitää pilkinnästä pikku taukoa, niin saa sitten kädet sinne suojaan. Mut hei, tällä asusteella, kun sä lähdet pilkille, sä pysyt lämpimänä. Ja yksi hei paras lämmittelykeino on sitten se, että kun siellä pilkillä ollaan ja kylmä tulee, niin ylös pikkasen liikettä. Ja sit vaikka joku temppu, niin kyllä siinä lämpee. Ei muuta kuin mukavia pilkkireissuja.